7000 metriä täyteen. Katsotaanpa mitä ne ovat. 7000 metriä. 19.34. Se on 19.34.6. 19.34.6. Ja maailmanennätysjuoksuun nähden Laakilla oli 19.23. Tasan noin 10 sekuntia, 10,6, siis 28 11, alitusta. 11,6 sekuntia. Kyllä, tarkkaan laskettuna. Ja Bedford käytti vastaavasti 22.092, hän oli siis huomattavasti 19.20. Hän oli siis 3 sekuntia Clarkiakin nopeampi. Ja Väätäisen ennätysjuoksussa Oulussa väliaika oli 19.42, jotenka noin 10 sekuntia kovempaa taitetaan nyt kuin Oulun ennätysjuoksussa, jolloin Väätäisen loppuaika oli 28.12.8. Bedford, Väätäinen, Haarokis Neeros, Haase, Sarafetinov, Koritsa ja Sviridov. Ja Seppo Tuominen alkaa myös jälleen hieman piristyä. Se vireen sen sijaan on jäänyt noin 150 metriä kärkiporukasta, jota vetää edelleen Bedford. Bedford, Väätäinen, Haase, Haarokis Neeros, Sarafetinov, Koritsa, siinä 6 parasta tällä hetkellä. 7. Sviridov ja 8. Seppo Tuominen ja Gaston Roulants on keskeyttänyt juoksun. Hän pitelee siinä kylkeään. Eräs matkan ennakkosuosikeista on poissa pelistä. Tässä on erittäin kova ja yllättävä kaveri tämä Espanjan Mariano Aro Cisneros. Hänhän on juossut tänä vuonna 28.42.6. Mutta pistelee tuossa kummasti vain neljäntenä. Bedford, Väätäinen, Haase, sitten espanjalaiskoita. Ja nyt tulee Tuominen lujaa. Seppo Tuominen ottaa valtavan kirin ja ottaa tämän etujoukon kiinni. Ainakin hän yrittää näin tehdä. Tuominen tällä hetkellä ei noussut siis seitsemänneksi. Ajaa vimmatusti takaa tuota kärkiporukkaa. Ja Pohjois-Kaarteen yleisö antaa tietenkin Seppo Tuomiselle kovaa kannustusta. Nyt on Tuominen imennyt raon kiinni ja asettuu siinä seitsemänneksi mieheksi tuohon kärkiporukkaan, joka hetken kuluttua jälleen ohittelee muita kilpailijoita. Todella kutkuttavan jännittävä 10 000 metrin juoksu. Ja 8000 metriä, se tulee kohta täyteen. 8000 metriä, se on täynnä maalin kohdalla. Sen jälkeen saamme väliajan Clarkilla, se oli 22.13. Nyt 22.27.2. Vauhti on siis hieman pudonnut tässä loppupuolella, mutta jännitys säilyy varmasti loppuun saakka. Bedford. 8000 metriä, en tiedä joko Seppo ehdit sanoa väliajan, se on 22.27.5. Clarken maailmanennätysjuoksussa se oli 22.13 tasan. Kyllä. Ja nämä jännittävät kuvat on myöskin huomioitu varsin arvokkaalla tavalla Eurovision hermokeskuksessa, Eurovision johdossa. Jo avajaisjuhlallisuuksista sai Eurovisio-päällikkö ulkomailla loistavan kuvan. Hän on lähettänyt onnittelusähkeen mainiolle urheiluohjaajallemme Raimo Piltsille, kertoen siinä sähkeessään vilpittömät onnittelunsa siitä, että kuvaus jo avajaisissa oli ollut loistava ja samoin myöskin värit. Hitaampia juoksijoita tässä ohitetaan kierroksella. Bedford vetää sitten päivän yllätysnimi. Tämä espanjalaisjuoksija siirtyy vuorostaan kärkeen. Kärjessä siis Mariano Aro Cisneros, Väätäinen kolmantena, Haase neljäntenä, Koritsa vaarallinen kirimies viidentenä, Sarafetinov kuudentena, sitten Seppo Tuominen seitsemäntenä. Tuominen on jälleen jäänyt tuosta kärkiporukasta. Matkaa on jäljellä maaliin enää 3,5 kierrosta, eikö niin Seppo? Joo, kyllä, 3,5 kierrosta. Juostu on yli 8400, nyt noin 8500. Ja sinne painuu vain espanjalaispoika. Kärkeen sitten Väätäinen, Haase, Bedford, Sarafetinov ja Jugoslavian Koritsa, joka muuten täällä maailmankisoissa veti Lasse Virenin uuteen Suomen ennätykseen. Hän on vaarallinen kirimies, kuten Anssi tässä jo äsken sanoikin. Ja nyt kun tullaan maalin kohdalle, on juostu 8800 metriä. Se merkitsee sitä, että kolme
ratkaisevaa kierrosta on enää jäljellä. Ja 9000 metrin väliaika tulee takasuoran lopussa. Niin, järjestys on vaihtunut. Se on Bedford, Väätäinen, sitten espanjalainen, sitten Haase, Sarafetnirov ja Korica jäänyt noin 3-4 metriä. Koricalla näyttää olevan selviä seuraamisvaikeuksia. Muistettakoon, että Itä-Saksan Jürgen Haase, joka pomppii kevyen näköisesti neljäntenä, on erittäin nopea mies. Hän on tänä vuonna tehnyt 1500 metrillä alle 3.40 tuloksen, ja juuri ennen tänne Euroopan mestaruuskilpailuihin tuloa hän juoksi 3.40 tasan, jotenka Haase on merkittävä tekijä loppuratkaisussa. Loppukiriratkaisu tässä aivan ilmeisesti tulee, mutta on myös Juha Väätäinen hirmuinen menijä. Senhän me olemme monta kertaa nähneet. Hänhän onkin entinen pikajuoksija. Ja sitten 9000 metriä, 25.19.4. 25.19.4. Se on 20 sekuntia heikompi kuin Ron Clarken maailmanennätysjuoksussa. Mutta uskon, että viimeinen kilometri tässä juoksussa mennään niin lujaa, että reilusti alle 28 minuutin tässä painellaan. Kaksi kierrosta kilpailijoilla matkaa jäljellä hetkellä, jolloin leikataan maaliviivaa. Järjestyksessä Bedford, Väätäinen, Haase, Haaro Kisneros, Sarafetinov, Korica. Ja sitten Seppo Tuominen seitsemäntenä. Nämä muutamat juoksijat, jotka ovat tuossa kärkikuusikon jäljellä, heitä on ohitettu jo kierroksella. Kylläpä tässä mielellään suomalaisvoittoa nyt jo toivoisi, vaikka ei ole syytä nuolaista. On peräti 17 vuotta siitä, kun EM-kisoissa suomalaisjuoksija on tuonut voiton mitaleja. Se tapahtui Bernissä silloin, ja nyt vauhti kiihtyy. Juha Väätäinen on siinä Bedfordin olkapään oikealla puolella. Sitten Espanjan Kisneros. Sitten siellä on myöskin Sarafetninov. Haase ja Korica jonkin verran jäänyt. 500. Siellä kierros ja 100 metriä jäljellä. Nyt Juha Väätäinen, näytä se kiritaitosi, näytä, että ne päivät, ne kuukaudet eivät ole menneet hukkaan, mitkä ulkomailla on vietetty. On nähty unta tästä voitosta. Suomen kansa haluaa sitä, mutta ellei näin tapahdu. Juha on tehnyt hienon, loistavan työn. Alkaa viimeinen kierros. Kiri, Juha, kiri! Ja varmasti hän näin tulee tekemään. Bedford, Väätäinen, siinä kuuden miehen rypäle. Bedford, Väätäinen, Haaro Kisneros. Nyt lähtee Jürgen Haase, mutta Väätäinen vastaa hänen kirinsä. Väätäinen, Haase yrittää irtoittautua. Sarafetinov kolmantena, Haaro Kisneros neljäntenä, Korica viidentenä ja Bedford jää. Kamppailu tulee olemaan aivan ilmeisesti Juha Väätäisen ja Jürgen Haasen välillä. Sarafetinov kolmantena. Mennään takakaaretta. Stadion huutaa varmasti Anssi Kukkonenkin ja huutaa siellä television ääressä monet suomalaiskatselijat. Väätäinen vetää, jaksaa, kun hän vetää loppuun saakka. Hopeaa tässä ainakin tulee, mutta toivottavasti tulisi kultaa. Juha Väätäinen vetää loppusuoraan. Jürgen Haase hänen rinnallaan. Pääseekö Haase ohi? Ei pääse! Väätäinen tulee, Väätäinen taitaa voittaa. Euroopan mestaruus tulee Suomeen. Juha Väätäinen tulee voittaa Euroopan mestaruuden. Hyvä Juha, julma Juha on tehnyt sen, mitä me rohkenimme olottaa, mutta jota me pelkäsimme. Uusi loistava Suomen ennätys, 27.52.7, ja kyyneleet ovat minun silmissäni ja varmasti ne ovat monen muukin silmissä sekä täällä katsomossa että myöskin television ääressä ympäri Suomea. Juha Väätäistä heitetään ilmaan, hän on tehnyt kelpotyön. Päivä on ollut loistelias Suomen päivä. Meillä on tänään mennyt hienosti. Innokkaat katselijat kantavat Juhaa nyt tuossa eteläkaarteessa. He ovat rynnänneet katsomosta kentälle. Mikään ei ole pystynyt pitämään suomalaisen juhlaa kurissa. No niin, siinä tässä hötäkässä ei paljon muita sijoja katsottukaan. Eikä ollut paljon väliäkään. Haase oli toinen. Korica teki kovan kirin. Sitten siihen tuli Sarafetinov ja niin edelleen. Ja tulee miestä toisensa jälkeen. Mutta tämä voitto, se on palkinut kaikki sen, mikä mahdollisesti pois on jäänyt. Juha Väätäinen, pohjoisen poika Oulusta, joka on todella Euroopan mestari. 17 vuotta kului, nyt tuli mitali Suomeen. Juha Väätäinen on päässyt juoksu-urheilunsa suurimpaan tavoitteeseen. Muistan hänet, kun hän...